niin, terve pitkästä aikaa täällä A-studion puolella. Nyt me aloitetaan semmonen uusi sarja, joka on keskittyy uistinten valmistukseen. Tää homma lähti liikkeelle jo oikeastaan niin toistakymmentä vuotta sitten meidän tuolla entisessä talossa, tai se nyt entinen on, se on meillä vieläkin tuolla Perämeren pohjukassa. Meillä on semmonen vanha talo siellä ja sieltä vanhan talon, se on niinku rintamamiestalo. Sen rintamamiestalon piharakennuksen välikatolta löytyy tämmönen mysteeriboksi, jossa on tämmöisiä mystisiä käikäleitä. Se on hirveän kuuma. Älkää antako hirvittävän hikoilun häiritä tätä lähetystä. Elikkä tämmönen setti löytyy sieltä. Sieltä löytyy toki paljon muutakin. Niistä voisi tehdä ihan video. Mitä kaikkea sieltä löytyy, ehkä semmonen tehdäänkin, mutta niin. Tää on tosi mielenkiintoinen juttu. Elikkä nää on lusikkauistinten valmistukseen käytettäviä tämmöisiä muotteja. Näillä on puristeltu uistimia, lusikoita, lohilusikoita käsittääkseni. Näitä on, nämä on tämmöisiä. Näytetään toiselle kameralle. Meillä on nykyään meillä on budjetissa varaa niin 2 kameraan. Tämmöisiä. Näillä on puristettu uistimia. Nämä on tämmöisessä 5-millisessä teräslevyssä kiinni jotain bakeliitin kaltaista matskua, jota en aivan varmaksi tiedä, että mitä tää on. Osa näistä on irronnut tuosta levystä ja tää on tämmöistä ruskia, hyvin kevyyttä, lujaan tuntusta materiaalia, mitä liian on. Mutta sen verran sai selville, että siellä talon kellarissa on ollut semmonen vedenpaineella toimiva prässi tai puristin. Mä luulen, että sitä on käytetty nyt siihen, että sillä on näillä muoteilla pakotettu näitä uistimia. Siellä oli semmonen iso 3-vaihepumppu, joka pumppasi, silloin kun me muutettiin siihen taloon, niin se pumppasi vettä keittiöön. Mutta se pumppu on niin iso, että sitä on todennäköisesti käytetty johonkin muuhunkin ja epäilen, että sitä on käytetty siihen prässiin. Se mikä tästä tekee niin tästä jutusta tosi mielenkiintoisen, että yhdessä tämmöisessä muotissa näkyy logo ja leima. Tässä on EH. En tiedä näkyykö. Näkyykö sinne? Ei varmaan sinne näy sen kummemmin. Mutta EH. Uistin Eino Honkanen. Eino Honkanen on semmonen lohenpyynnin pioneeri ja niinku uistinten näiden lusikkauistimien yksi semmonen grand old mani, joka on niinku kehittänyt sitä lohenpyyntiä eteenpäin. Ja näistä on aika moni, ellei jopa kaikki, on sitä EH-mallistua, EH-uistimien, Eino Honkasen uistimien malleja. Mä luulen, että tässä on ehkä, niin kuin näyttäisi vähän siltä, että tässä on lusikkauistin kiinni tässä muotissa. Ja onkin. On sitä melko varma, että tässä on niinku lusikka päällä tässä. Mä nyt en näe sitä numeroa, mikä tässä nyt on. Tää on, voisiko vitonen? Voisiko olla vitonen? EH-vitonen. Ehkä vitonen. Ja näitä on
Näitä on aika paljon. On tämmösiä. Tämmönen malli. Tätä ei tainnut näyttääkään tuonne. Olisiko tää verkko? Voisiko olla? Mä en ite oo semmonen mikään niinkö himokalastaja. Oon toki kalastanut jonkun verran, mutta en oo perehtynyt lohen kalastukseen ja varsinkin se väylällä. En oo väylällä, eli Tornionjoella, niin kalastanut lohta ikinä. En oo edes yrittänyt. Mutta nää on niinku aivan selvästi sinne tehty. Tässä on tämmönen pikkunen versio. Tässä on mielenkiintoinen. Tässä on 3 laajalla on tää teräslappu. Tässä alavasteessa. Sitten tässä ylävasteessa niin tässä on harjateräkset hitsattu tuohon alalappuun. Noin, hitsattu siihen. Ja tosiaan tää on valettu jollakin matskulla nyt on sitten valettu tähän nämä jutut. Tässä on kivaa näköinen. Tää on minusta niinkö, tää näyttää professorilta. Näyttääkö tää professorilta? Ja tuossakin on niinku ois joku leima tuossa keskellä. Tässäkin voi olla uistin päällä, koska tässä näkyy niinku, aivan niin kuin olisi reijät tuolla päässä. Voisiko olla uistin kiinni? Siitä. Tuo on hyvä näköinen. Tällainen niinku asiasta sen kummemmin tietämättä. Tämmönen on. Tommonen. Tuo. Joo, tää on alalätkästä irti. Sitten tommonen. Tääkin on niinku sen tutun professori. Vähän professorin mallinen. Voi olla aika paljonkin. Joo. Elikkä semmoset vermeet. Sitten on tämmösiä. Täältä samasta mysteeriboksista niin löytyy tämmösiä pahvilappuja. Elikkä mä luulen, että nämä nyt on ollut sillä, että näistä on sitten, näillä on piirretty tuohon kuparilevyyn vai mitäs messinkiä se nyt on ollut, tompakkia tai jotakin. Niin se aihion kuva. Ja se on sitten se aihio laitettu tuonne väliin ja sitten puristettu. Näissäkin on osassa lukee jotakin. Tuossa lukee verkko. Se on minun käsittääkseni EH-uistimen yksi malli. Tuossa on jakki. En tiedä. Jakki on mitä hän liian tarkoittaa. Sitten tässä on tässä on itse asiassa tää on leikattu yhdestä kohtaa ja tässä on sitten toisen viivat. Ja minusta nuo toiset viivat passaa tähän verkkoon. Verkko tuohon pahvilätkään ja tässä lukee verkkomuunnos. Verkkomuunnos. Sitten on tämä tämmönen pahvilappu, josta mä itse tykkään tästä mallista. Tässä lukee jotakin. Mun pitäisi nyt koittaa katsoa tää jollakin. Tää alkaa B-kirjaimella, sitten tässä on tää on jotain ruotsia, mutta siinä on ehkä Björk tai jotakin. Ja sitten olen lukevina, että tuossa tuo loppu olisi Försök.
Voin olla toki väärässä, mutta siltä se näyttää. Ja sitten on tässä lukee EH5. EH5 on siinä. Tähän on Osrameen hehkulampulaatikosta leikattu tää pahvi. Ja sitten näitä on täällä paljon. Ja sitten tässä laatikossa oli myös täällä oli monenvaiheisia. Täällä on niinku tämmösiä, jotka on jo puristettu ja porattu. Eli niinku valmiita uistimia, mutta ei ole rakseja eikä koukkuja. Näitä on useampia tämmösiä. Ja niinku näyttäisi, että osa on niinku lämmitettyjä ehkä, koska ne on sinisiä. Ja osa on sitten niinku tääkin, niin tässä ei ole mitään värimuutoksia, että tää on varmaan puristettu kylmä. Tai sitten ne on eri materiaalia. Tää näyttää nyt semmoiselta niinkö kupariselta. Tääkin näyttää kupariselta, mutta tää on tummempi jostakin syystä. Että joko näitä on tehty tarkoituksella eri materiaalista tai sitten ne on niinku tehty siitä mitä on ollut. Esimerkiksi näistä kahdesta niin tää on hyvin kevyt. Tää on yllättävän painava. En tiedä, olisiko tää sitten tompakkia. Vaikea sanoa, kun ei tiedä. Sitten täällä on valmiita uistimia. Tää on maalattu jollakin pensselillä, tämmösiä punaisia raitoja tähän. Tässäkään ei oo tässä on renkaat paikallaan, mutta ei oo koukkuja. Tää on käyttämättömän näköinen. Eikä ole mitään leimaa. Se mikä mua tässä ihmetyttää niin kuin tässäkin yksilössä, että millä tää on leikattu. Tässä ei ole mitään tässä ei ole hiontajälkiä. Minkäänlaisia, eikä tässä ole jäysteitä ollenkaan. Tätä ei varmasti, tää on sen verran vanha, että tätä ei millään vesileikkurilla leikattu tätä. Että onko ollut sitten vielä yksi työkalu, jolla on tavallaan lävistä ja jolla on painettu levyn läpi. Minusta tätä ei ole hiottu millään. Tää on ihan silittää jo. Ja näitä on tämmönen päämääräinen. Täällä on sitten tämmösiä, joita on leikattu, mutta ei ole tehty mitään. On monenlaista sortimenttia näin. Ei mitään leimaa. Mysteeriboksi. No, nää nyt on ollut mulla ainakin 11 vuotta nää vehkeet. Ja mä nyt sain semmosen inspiraatio, että nyt vois ruveta näillä jotakin tekemään. Tossa on muuten X. Siihen tossa on. Tää on merkitty X. Tää on halaki. Halaki tämä, että olisiko X sitten, tarkoittaako se sitä, että se on jotenkin viallinen. Näitä nyt on useampi. Vähän niinku tässä asiassa minua on viisaampi käynyt katsomassa ja mä en oo saanut oikein mitään järkeviä vastauksia, mulla ei ole oikein järkeviä kysymyksiä. On näitä yritetty ostaakin, mutta ei nyt oo sillä ollut hirviä hinkua näitä myy. Ja sitten toisekseen niin kaikki, jotka on yrittänyt ostaa, niin ne nyt ei oo
osannut sitten tarjota mulle oikein niinku hintaa. Nää nyt on niinku mulla. Ja mä nyt meinasin, että tehdään nyt semmonen homma tässä YouTubessa porukalla, että niin ruvetaan tekemään uistimia. Ruvetaan puristelee uistimia. Siellä nyt joku saa jonkunlaisen kohtauksen. Ei hätää. Ei näillä. Näistä nyt tehdään niinkö kopiot ja ruvetaan niillä kopioilla tekemään. Eli nämä alkuperäiset nyt jäis niinkö sitten tämmöiseksi. Ei näillä enää töihin. Kun mä en tiedä, että mitä tää on, että kestääkö tää nyt mitään tehdä. Luultavasti ei. Tai en uskalla ottaa sitä riskiä, että rupean nuilla tekemään. Ja nyt pitäisi sitten ruveta miettiä, että miten näitä nyt sitten kopioidaan. Ja mä soitin tuonne pikkupajan puuhastelijallekin vähän, kun se on semmonen kittileipuri ja näissä valuhommissa tai siis näissä, no tämmöisessä muottijuttuissa niin ihtiä paljon viisaampi. Että miten tää nyt pitäisi tehdä. Ja muutaman puhelun jälkeen ollaan siinä tilanteessa, että mä oon ostanut 8 litraa leekoja, kilon muovailuvahaa ja sitten mulla on kaiken maailman pakkeleita ja hartseja tuolla peräkotti täynnä. Mutta ruvetaan nyt sitten testaa, että saataisiko näistä nyt jotakin aikaiseksi. Tässä on semmoset luotettavat muotit tehtyä. Tässä nyt on useampia kysymysmerkkejä ilmassa, että miten tää nyt pitäisi niin tää homma tehdä. Jos siellä nyt jollakin on, varmaan on jollakin vinkkejä, niin kertokaa sinne kommenttikenttään, että miten tätä hommaa nyt pitäisi ruveta lähestyä. Mutta nyt ruvetaan niin lähestyä kuitenkin joka tapauksessa. Nää nyt on ollut mulla niin tarpeeksi kauan, että tämä setti säilytään semmosena kuin se on. Tehdään kopiot ja sitten ruvetaan touskaa, tehdään miljardeja hommia. Jaha, tuhansia tonneja kalaa. Lohta ja kaikkia. Särkiä ja jotakin. No, semmonen on. Jos joku asiantuntija nyt sattui näkemään tämän videon, niin auta. Mitä me tehdään näille tämmöisille? Tästä nyt ruvetaan jatkaa sitten. Periaatteessa eihän tässä ole tämän kummempaa, kun ruvetaan tekemään uistimia. Otetaan kamerat kiinni ja ruvetaan muovailuvahat hommiin. Huomenna varmaan ruvetaan tekemään uistimia.